Kuruksetran sodan 8. päivänä sen raakuus voimistui entisestään. Päivän päätteeksi pandavat saivat kuitenkin jälleen kerran yliotteen. Tämä sai Duryodhanan menettämään kaiken kärsivällisyytensä. Hän ajatteli itsekseen, jos annan asioiden jatkua näin, joudun varmasti kohtaamaan tappion pandavien käsissä. Minun on tehtävä jotain vakiinnuttaakseni ylivaltani. Tuon päätöksensä kanssa hän astui keskellä yötä vihasta palavana ulos teltastaan ja ryntäsi Bhishman telttaan. Bhishma istui sisällä syvällisesti miettimässä sotaa surun painamana. Kun hän näki Duryodhanan astuvan sisään, hän nousi ylös ja kysyi, Duryodhana, miksi olet tullut tänne näin myöhään yöllä? Duryodhana vastasi, isoisä, luuletko todella, että tämä on edes vähän oikeudenmukaista? Miksi et käy sotaa oikeudenmukaisesti? Seisot rinnallani, mutta rakkautesi on kuitenkin täysin pandavoja kohtaan. Heitä kohtaan tuntemasi kiintymyksen vuoksi 25 veljeäni on kuollut. Vaikka taistelet minun puolellani, kieltäydyt tappamasta pandavoja. Näyttää siltä, että sinun takiasi olen menossa kohti tappiota. Sinun takiasi rakas ystäväni Karna ei saanut osallistua taisteluun. Jos Karna olisi taistellut ensimmäisestä päivästä lähtien, olisin nyt varmasti vaatinut voittoa. Kadun, että nimitin sinut armeijani komentajaksi. Näin hän loukkasi Bhishmaa. Bhishma vastasi, lapseni, on totta, että rakastan pandavoja, mutta tuo rakkaus ei aja minua vääryyksiin. Olen elänyt 500 vuotta ja nähnyt 6 sukupolven syntymät ja kuolemat. Koskaan en ole elänyt epäoikeudenmukaisesti, ja tänään te syytätte minua epäoikeudenmukaisesta sodasta. Duryodhana, meidän armeijamme on suuri ja pandavien armeija pieni, mutta silti me pelkäämme emmekä pysty voittamaan. Tiedätkö miksi? Koska pandavien puolella on Herra Krishna. Niin kauan kuin Krishna on Arjunan vaununkuljettajana, Arjunaa ei voi tappaa. Ja jos Arjuna ei kaadu, me emme voi voittaa pandavoja. Lisäksi missä Krishna onkaan, siellä pysyy voitto. Jos hän ei olisi siellä, minä yksin olisin voinut mestata 5 pandavaa yhdellä nuolella. Emme myöskään taistele pelkkiä lapsia vastaan. He ovat urheita sotureita, jotka hallitsevat kaikki sotataidot. Hyvä on, syytät minua siitä, etten taistellut kunnolla. Huomisesta lähtien seuratkaa tarkkaan. Taistelukentällä et näe isoisäsi Bhishmaa tule todistamaan tuhon Rudraa. Näillä sanoilla Bhishma ryntäsi vihaisena ulos. Duryodhana sanoi helpottuneena itsekseen, vihdoinkin olen provosoinut Bhishmaa. Nyt voitto on minun. Hän nukkui sinä yönä sikeästi. Kun 9. taistelupäivä alkoi, Bhishma tappoi 1000 sotilasta jo 5 ensimmäisen minuutin aikana. Kun Bhishma näki tällaisen raivon valloilleen, pandavat joutuivat pelon valtaan. Mitä tapahtuu? Miten hän jyrähtää taisteluun sellaisella voimalla? He mutisivat keskenään. Tänä aikana Alambusha, Raksha, joka taisteli Kauravien puolella, aloitti taikataikuuden, joka upotti koko taistelukentän synkkään pimeyteen, jossa tummat pilvet pyörivät aivan maanpinnan tasolla. Pimeydessä pandava-sotilaat eivät voineet edes erottaa, kuka heidän vieressään seisoi. Koska he eivät pystyneet näkemään, he päätyivät iskemään omia miehiään alas. Samaan aikaan raksat näkivät täydellisesti tuossa pimeydessä ja käyttivät tilanteen hyväkseen teurastaakseen pandavojen joukot yksi kerrallaan. Yhtäkkiä ilmestyi suuri kirkkaus, kirkkaampi kuin itse aurinko. Se oli Abhimanyu, joka oli vedonnut Surya Astraan. Arjuna seurasi heti perässä vapauttamalla Vaju Astran, jonka hurja tuuli hajotti kaikki mustat pilvet. Sitten isä ja poika, Arjuna ja Abhimanyu, tuhosivat yhdessä Alambushan joukot vain 10 minuutissa. He pitivät tätä suurena voittona, mutta sillä välin Bhishma oli jo surmannut 200 000 pandava-joukkoa. Krishna tajusi, että asioiden antaminen jatkua tällä tavalla johtaisi väistämättä heidän tuhoonsa, ja hän ajatteli, Arjuna, nyt on tullut aika lopettaa isoisäsi Bhishma. Hän sanoi, nyt on aika lopettaa isoisäsi Bhishma. Hän ajoi Arjunan vaunut suoraan Bhishman vaunujen eteen ja pysäytti ne. Ystävät, voisitteko uskoa, että pelkkä kiehtovan tarinan lukeminen voi muuttaa jonkun elämän? Jos vain lukisitte tällaisen hienon tarinan lapsillenne, se välittäisi heille kaikki ne arvot, joita he tarvitsevat elämässä. Uskoisitteko sen? Ja uskotko, että mihin tahansa ongelmaan, jonka olet kokenut tai saatat kohdata tulevaisuudessa, löytyy ratkaisu lukemalla tällainen tarina? Kyllä, se on mahdollista. Vain ihmiskunnan historian suurimman eepoksen, Mahabharatan, avulla tämä tarina on 100 kertaa upeampi kuin yksikään blockbuster-elokuva, se on haaste. Vikramadityan tyyliin kirjoitettu täydellinen Mahabharata
on saatavana 2 osassa sekä kirjana että e-kirjana Amazonissa ja 43 muussa verkkokaupassa. Se on myös saatavilla maailmanlaajuisesti 54 kielellä. Olen lisännyt linkit alla olevaan kuvaukseen. Tilaa se heti, koska se ei ole vain kirja, se on kirjastotietoa, jota elämäsi tarvitsee. Nyt Arjuna ja Bhishma kohtasivat toisensa ja alkoivat vaihtaa nuolia. Bhishman tähtäys oli tarkka, mutta Arjuna ei syvän rakkauden ja kunnioituksen vuoksi isoisänsä kohtaan ampunut nuoliaan suoraan Bhishmaa kohti. Sen sijaan hän tähtäsi hieman vasemmalle tai oikealle. Krishna tarkkaili tätä jonkin aikaa ja nuhteli Arjunaa toistuvasti. Arjuna, ammu nuolesi oikein. Mutta huolimatta siitä, mitä Krishna sanoi, Arjuna jatkoi ampumista hieman väärään suuntaan. Samaan aikaan jotkut Bhishman nuolet lävistivät myös Krishnan. Krishna menetti kärsivällisyytensä, hyppäsi alas Arjunan vaunuista, irrotti pyörän läheisestä vaunusta ja pyöritti sitä pelottavalla nopeudella, käyttäen sitä kuin Sudarshana chakraansa. Hän aikoi heittää sen Bhishmaa kohti ja tappaa hänet, kun Arjuna ryntäsi eteenpäin, tarttui Krishnaan ja rukoili, Krishna, ole kiltti ja lopeta, laske se pyörä alas. Krishna vastasi, Arjuna, sinä taistelet epäoikeudenmukaista taistelua. Pelkästään sinun takiasi Pandavat ovat kohta tappiolla. Päästä irti minusta. Tapan isoisäsi yhdessä koko Kauravan armeijan kanssa yhdessä päivässä ja lopetan tämän sodan. Päästä irti. Arjuna vaati, Krishna, rukoilen sinua, älä tee tätä. Annoit sanasi, ettet koske aseeseen, ettet taistele etkä tapa ketään. Jos tapat nyt jonkun, maailma sanoo, että rikoit lupauksesi. Se häpeä seuraa sinua niin kauan kuin luomakunta on olemassa. Ole kiltti ja lopeta. Krishna sanoi, sain jo kerran huonon maineen siitä, että otin kansani mukaan ja lähdin taistelukentältä pelastaakseni heidän henkensä. Minua kutsuttiin pelkuriksi, joka pakeni sotaa. Toinen tahra maineessani ei merkitse minulle mitään. Älkää pysäyttäkö minua. Arjuna vastasi, hyvä on sitten Krishna, sinä haluat Bhishman kuolevan. Kiipeä takaisin vaunuihini ja katso, mihin minä pystyn. Vielä kerran Arjuna ja Bhishma ottivat yhteen, päästivät nuolet ja jumalalliset aseet valloilleen. Taistelun kuumuus kiihtyi. He olivat molemmat tasavertaisia, kumpikaan ei ollut toista huonompi. Vaikka Bhishma jatkoi taistelua Arjunaa vastaan, hän samalla satoi nuolia Pandavan joukkojen päälle, tappaen heitä joukoittain. Yö laskeutui ja kaikki Pandavat kokoontuivat yhteen paikkaan. Krishna puhui, vain tämän yhden päivän aikana koko Pandava-armeijamme yhdessä on onnistunut tappamaan 100 000 Kaurava-sotilasta. Silti Bhishma yksin on tappanut 200 000 miestämme. Jos tämä jatkuu, Pandavojen tappio on varma. Ainoa keinomme on tappaa Bhishma, mutta Bhishma ei voi kuolla, ellei hän halua kuolla omasta tahdostaan. Hänellä on se lahja, vaikka ajattelisimme vain haavoittaa häntä tai sysätä hänet syrjään. Yksikään soturi ei pysty imemään pisaraakaan verta hänen ruumiistaan. Siksi ainoa keino on saada hänet laskemaan aseensa. Ja sitä varten meidän on kysyttävä häneltä itseltämme, miten hänet voidaan saada lopettamaan. Dharmaraja, se on sinun tehtäväsi, mene. Tämän jälkeen kaikki Pandavat menivät Bhishman teltalle. Bhishma otti heidät nähdessään heidät lämpimästi vastaan. Dharmaraja puhui, isoisä, heti sodan ensimmäisenä päivänä siunasit minut sanomalla, Vijayostu, olkoon sinun voittosi. Jos aiomme voittaa, sinun ei pidä kantaa aseita. Mutta miten saamme teidät luopumaan aseistanne? Pyydän, neuvokaa meitä. Bhishma vastasi, koska kysyit, kerron sinulle poikani, jos joku nainen tai joku henkilö, joka oli kerran nainen ja josta on myöhemmin tullut mies, ilmestyy eteeni taistelukentällä, minä lasken aseeni. Kiittäen Bhishmaa Pandavat lähtivät, mutta naiset eivät voi astua taistelukentälle. Heille jäi vain yksi vaihtoehto, joku, joka oli kerran ollut nainen, mutta josta oli myöhemmin tullut mies. Tunnemmeko ketään sellaista, he pohtivat. Ystävät, seuraavan jakson sisältö on aivan toisella tasolla, älkää jättäkö sitä väliin. Tapaamme taas ensi lauantaina samaan aikaan. Tilaa sillä välin kappaleesi Mahabharata-kirjastani heti. Linkit löytyvät alla olevasta kuvauksesta, ja jos et ole vielä tilannut kanavaani, tee se heti. Siihen asti, pidä huolta itsestäsi. Heippa!